Moikka! Mä jatkan tänään Kalevalan lukemista toisesta luvusta. Ja tällä kertaa mä ajattelin lukea tälleen softspokenina. Kommenteissa voitte kertoa mulle, että kummasta tykkäätte enemmän, softspokenista vai kuiskaamalla lukemisesta. Täällä muuten on kirjan merkkinä tällainen ihanan retro kivakasetit mainos. Ensimmäiset suomalaiset satukasetit. Ja täällä on Jänis Vemmelsääri, Grimmin satuja, iloisia eläinsatuja ja kuka lohduttaisi nyytiä. Ja kuinka sitten kävikään. Mulla itellä on vielä lapsuudessa ollut joitain, ainakin Miina ja Manu satuja kasetilla. Mut ihanan nostalgista. Ei nykyään taida paljon kasetteja löytyä enää. Okei, mennään tänne runon pariin. Tässä toisessa runossa kerrotaan Väinämöisen maanviljelypuuhista. Elikkä ensin Väinämöinen nousee puuttomalle maalle ja saattaa Sampsa Pellervoisen puita kylvämään. Tammi ensimmältään ei taimi, mutta uudelleen kylvettynä nousee ja leveää yli koko maan ja estää lehvillänsä sekä kuun että auringon näkymästä. Pieni mies nousee merestä ja kaataa tammen. Kuu ja päivä pääsevät taas näkyviin. Linnut laulavat puissa. Ruohot, kukat ja marjat kasvavat maassa. Ainoastaan ohran kasvua ei löydy vielä. Väinämöinen löytää muutamia ohran siemeniä rannan hiekalta, kaataa kasken ja jättää yhden koivun lintujen istua kasvamaan. Kotka mielihyvissänsä siitä, että häntä varten oli puu seisomaan jätetty, iskee Väinämöiselle tulta, jotta tämä saa kaskensa poltetuksi. Väinämöinen kylvää ohran, rukoilee kasvuonnea ja toivottaa tulevaksikin ajoiksi menestystä. Nousi siitä Väinämöinen Jalankahden kankahalle, saarehen selälliseen, mantereen puuttomahan. Viipyi siitä vuotta monta, aina eellehen eleli. Saaressa sanattomassa, manteressa puuttomassa. Arvelee ajattelevi, pitkin päätänsä pitävi. Kenpä maita kylvämähän, toukoja tihittämähän. Pellervoinen pellonpoika, Sampsa-poika pikkarainen. Sepon maita kylvämähän, toukoja tihittämähän. Kylvimaita kyyhätteli, kylvimaita kylvisoita. Kylvi auhtoja ahoja, panettavi paasikoita. Mäet kylvi männiköksi, kummut kylvi kuusikoksi. Kankaat kanervikoksi, notkot nuoriksi vesoiksi. Noromaille koivut kylvi, lepät maille leyhkeille. Tuomet kylvi tuorehille, raijat maille raikkahille. Pihlajat pyhille maille, pajut maille paisuville. Katajat karuille maille, tammet virran vieremille. Läksi puut ylenemähän, vesat nuoret nousemahan. Kasvoi kuuset kukkalatvat, lautui lakkapäät petäjät. Nousi koivupuut noroilla, lepät mailla leuhkeillä. Tuomet mailla tuorehilla, katajat karuilla mailla. Katajahan kaunis marja, tuomeen hyvä hedelmä. Vakaa vanha Väinämöinen kävi tuota katsomahan Sampsan siemenen aloa, Pellervoisen kylvämiä, näki puut ylenneheksi, vesat nuoret nousneheksi.
Yks on tammi taimimatta, juurtumatta puujumalan, heitti herjan valloillensa, olevillen onnillensa, vuotti vielä yötä 3, saman verran päiviäkin. Kävi siitä katsomahan viikon päästä viimeistäkin. Ei ole tammi kasvanunna, juurtununna puujumalan. Niin näkevi 4 neittä, 5 veen morsianta. Ne oli nurmen niitännässä, kastekorren katkonnassa, nenässä utuisen niemen, päässä saaren terhenisen. Minkon niitti, sen haravoi, kaikki karhille veteli. Tulipa merestä tursas, uros aalloista yleni. Tunki heinäset tuleen, ilmi valkean väkeen. Ne kaikki poroksi poltti, kypeniksi kyvetteli. Tuli tuhkia läjänen, koko kuivia poroja. Saip on siihen lemmenlehti tammenterho, josta kasvoi kaunis taimi. Yleni vihanta virpi, nousi maasta mansikkaista, kasvoi 2 haarukkaista. Ojenteli oksiansa, levitteli lehviänsä. Latva täytti taivahalle. Lehvät ilmoille levisi. Piatti pilvet juoksemasta, hattarat hasertamasta. Päivän peitti paistamasta, kuuhuen kumottamasta. Silloin vanha Väinämöinen arvelee ajattelevi. Oisko tammen taittajata, puun sorean sortajata, ikävä imehnon olla, kamala kalojen uija, ilman päivän paistamatta, kuuhuen kumottamatta. Ei ole sitä urosta, eikä miestä urheata, joka taisi tammen kaata, 100 latvan langettoa. Siitä vanha Väinämöinen itse tuon sanoiksi virkki. Kave äiti kantajani, luonnotar ylentäjäni, laitappa veen väkeä. Veessä on väkeä paljon. Tämä tammi taittamahan, puupaha hävittämähän, eestä päivän paistavaisen, tieltä kuun kumottavaisen. Nousipa merestä miesi, uros aalloista yleni. Ei tuo ollut suuren suori, eikä aivan pienen pieni. Miehen peukalon pituinen, vaimon vaaksan korkuinen. Vaski oli hattu hartioilla, vaskisaappaat jalassa, vaskikintahat käessä, vaskikirjat kintahissa, vaskivyöhyt vyölle vyötty, vaskikirves vyön takana. Varsi peukalon pituinen, teräkynnen korkuinen. Vaka vanha Väinämöinen arvelee ajattelevi. On miesi näkemiänsä, uros silmän luontiansa. Pystyn peukalon pituinen, häränkynnen korkunainen. Siitä tuon sanoiksi virkki, itse lausui noin nimesi. Mi sinä olet miehiäsi, kukuria urohiasi. Vähän kuollutta parempi, katonutta kaunihimpi. Sanoi pikkumies merestä, uros aallon vastaili. Olen mie mokoma miesi, uros pieni veen väkeä. Tulin tammen taittamahan, puun murskan murentamahan. Vaka vanha Väinämöinen itse tuon sanoiksi virkki. Ei liene sinua luotu, eipä luotu eikä suotu ison tammen taittajaksi, puun kamalan kaatajaksi. Sai toki sanoheneksi, katsahtavi vielä kerran, näki miehen muuttunehen, uistunehen urohon. Jalkamaassa teutaroivi, päähyt pilviä pitävi, partaoneessa polven päällä, hivuskannoilla takana. Syltä oli silmien välitse, syltähousut lahkehesta, 1,5 polven päästä, 2 kaation rajasta. Hivelevi kirvestänsä, tahkaisi tasatereä, 6 kovasi mehen, 7 sieran päähän. Astua lykyttelevi, käydä kulleroi
laveilla lahkehilla, leveillä liehuimilla. Astui kerran keikahutti hienoiselle hietikolle, astui toisen torkahutti maalle maksan karvaiselle. Kolmannenkin koikahutti juurelle tulisen tammen. Iski puuta kirvehellä, tarpaisi tasaterällä. Iski kerran, iski toisen, kohta kolmannen yritti. Tuli tuiski kirvehestä, panu tammesta pakeni. Tahtoi tammi kallistua, lysmyä rutimoraita. Niin kerralla kolmannella jopa taisi tammen kaata, ruhtoa rutimoraijan, 100 latvan lasketella. Tyven työnnytti itähän, latvan laski luotehesen, lehvät suurehen suvehen, oksat puolin pohjoisehen. Kenpä siitä oksan otti, se otti ikuisen onnen. Kenpä siitä latvan taittoi, se taittoi ikuisen taian. Kenpä lehvän leikkaili, se leikkoi ikuisen lemmen. Mi oli lastuja pirannut, pälähellyt pälkäreitä, selvälle meren selälle, lakeille lainehille. Noita tuuli tuuitteli, meren läikkä läikytteli, venosena veen selällä, laivasina lainehilla. Kantoi tuuli Pohjolahan, pohjan piika pikkarainen, huntujahan huuhtelevi, virutteli vaatteja rannalla vesikivellä, pitkän niemyen nenässä. Näki lastun lainehilla, tuohon kokosi konttihinsa, kantoi kontilla kotiin, pitkäkiellä pihahan. Tehän noijan nuoliansa, ampujan asehiansa. Kun oli tammi taittununna, kaatununna puukatala, pääsi päivät paistamahan, pääsi kuut kumottamahan, pilvet pitkin juoksemahan, taivonkaaret kaartamahan, nenähän utuisen niemen, päähän saaren terhenisen. Siit alkoi salot silota, metsät mielin kasvaella, lehti puuhun, ruohomaahan, linnut puuhun laulamahan, rastahat iloitsemahan, käki päällä kukkumahan, kasvoi maahan marjanvarret, kukat kultaiset keolle. Ruohot kasvoi kaikenlaiset, monenmuotoiset sikesi. Ohraan yksin nousematta, toukokallis kasvamatta. Siitä vanha Väinämöinen astuvi, ajattelevi. Rannalla selän sinisen, veen vankan pieremillä, löyti kuusia jyviä, 7 siemeniä, rannalta merelliseltä, hienoiselta hietiköltä, kätki näähän nahkaseen, koipehen kesäoravan. Läksi maata kylvämähän, siementä sirottamahan, vierehen Kalevan kaivon, Osmon pellon penkerehen, tirskuipa tiainen puusta, eipä nouse Osmon ohra, ei kasva Kalevan kaura, ilman maan alistamatta, ilman kasken kaatamatta, tuon tulella polttamatta. Vakaa vanha Väinämöinen teetti kirvehen terävän, siitä kaatoi kasken suuren, mahottoman maan alisti. Kaikki sorti puut soreat, yhden jätti koivahaisen, lintujen leposiaksi, käkösen kukunta puuksi. Lenti kokko halki taivon, lintunen ylitse ilman. Tuli tuota katsomahan, miksipä on tuo jätetty, koivahainen kaatamatta, puusorea sortamatta. Sanoi vanha Väinämöinen, siksipä on tuo jätetty.